Step-up-uutisista hyvää iltaa. Minä olen uutisankkuri Heidi Karvonen. Ja minä Laura Lehtonen. Vuoden 2023 sote-uudistuksen myötä Step-up-toiminnan kuntasopimuksista luovuttiin. Hyvinvointialuekohtaiset sopimukset solmittiin 3 hyvinvointialueen kanssa, joiden alueella Step-up-toiminnan kuntakumppaneita on ollut. Nämä hyvinvointialueet ovat Pirkanmaa ja Varsinais-Suomi, joissa toiminta-alue laajentui uudistuksen myötä myös uusiin kuntiin, sekä Keski-Uudenmaa, jonka toiminta-alue pysyi samana, ja jossa parhaillaan koulutetaan uusia valmentajia. Hyvinvointialueen uudistus Step-up-toiminnassa ennustaa Step-up-valmennusten parempaa saavutettavuutta, mutta edellyttää tehostettua toiminnan markkinointia ja systemaattista uusperhekysymysten ja Step-up-toiminnan esille nostamista hyvinvointialueiden eri verkostoissa ja kanavissa, sähköistä perhekeskusta unohtamatta. Step-up-toiminnan Suomen valloitus jatkuu uusille hyvinvointialueille vuoden 2025 aikana. Step-up-tiimillä ja Identio ry:llä on käynnissä intensiivinen Step-up-sovelluksen kehitysyhteistyö, joka mahdollistui vuoden 2022 ylijääneillä varoilla. Step-up-sovellus saa uuden visuaalisen ilmeen ja sen käyttökokemusta parannetaan merkittävästi. Pelillisyyttä on lisätty maltillisesti, lapset ja nuoret huomioiden, ja myös sisältöä uudistetaan ja jatkokehitetään. Vuonna 2021 Itlan haastekilpailun voittamisesta seurannut nuorten sovellusosion sisältöuudistus voidaan vihdoin viedä sovellukseen. Nykyinen sovellus poistuu käytöstä vuoden loppuun mennessä ja uusi sovellus julkaistaan 2024 vuoden alussa. Sovellusta jatkokehitetään yhteistyössä Idention kanssa kerättyihin palautteisiin ja arvioinnin tuloksiin peilaten. Hyvinvointialue- ja sovellusuudistuksen lisäksi Step-up-toiminnassa tapahtuu jatkuvasti kehitystä ja uudistusta muillakin saroilla. Ennen kaikkea Step-up-tiimillä on hyvä buuki. Tässä oli Step-up-uutiset, hyvää iltaa ja näkemiin. Näkemiin. Ei mitään stressiä kuitenkaan. Niin, voi ottaa vaikka pari otosta. Joo, ja sit kun... Hyvinvointialue ja Step-up... Joo, noin. Tässä tapahtuu jatkuvasti kehitystä. Ja No niin. Ei me tarvita toista siihen. Se oli ihan täydellinen, niin? Joo.